No mutta oikein hyvää päivää kaikki ritarin matkaa katsovat. Tänään meikä näyttää yhden meikän suosikkiruuan. Mulla on tosi riisikanapainottaista ruokaa aina, mutta tämän nimi on munariisi. Eli startit keitettyä riisiä, kananmunia ja parsakaalia. Siinä on kaikki. Tämä on semmonen yhden minuutin ruoka. Tosi hyvä mässyruoka. Perkele, ei ollut riisi keittymässä. Tosi hyvä mässiruoka, niin minuutissa saat oikein herkullista. Mä nyt, mulla on itellä tuossa kanaa pannulla, niin mä teen tämän munariisin tämän päälle. Mutta periaate on aivan sama ilman kanakenttä. Hommahan menee siis hyvin pitkälti näin. Älä päästä munaa kovettumaan. Sieltä muuten tulee paha makusta. Se on hyvä jättää löysäksi. Tällä. Lopputuloksena on tämmönen oikein ilmava munariisi. Kiitos kun katsoit videon. Kannattaa ottaa käyttöön varsinkin tuommoisia iltamyöhäisiä syöntejä varten. Niin tätä on oikein hyvä pimeässä huoneessa yksin tuota mässäällä ja nauttia elämästä tai pimeydestä. Anyways, kiitos.